pääsee riistoon ennen Ervastia torjulle keskustaan. Näette sille Kotkasalo virittää. Zaki Duulin torjuu. Kiekko putoaa maalin eteen ja nyt se on maalissa. Siinä ei näytä mitään olevan. Toinen päätuomareista näyttää suoraan kädellä kohti maalia. JFK siirtyy lähes heti perään Lukon tasoituksen jälkeen uudelleen johtoon. Lukemat Helsingissä ovat 2-1. Zaki Duulin näyttää heti tonne tota. Veikkaa sinne, että haastetaan. Niin haasto on vaihtoaitio, haasto hommia. No. 4.28. Ykköserää Helsingissä jäljellä. Tässä vielä uudestaan. Dykiltä hyvä riistotarjelu keskustaan. Kontaktihan siinä on. Ehkä kattokamera meille parhaiten kertoo sen, että osuuko siinä Juha Jääskä vai Matthew Abt. Zaki Duulin ja juuri se, että onko Zaki Duulin tuolla omalla sinisellä maalivahdin alueellaan. Osuma kohta on se, mikä tässä ratkaisee. Nyt on kinkkinen tilanne kieltämättä. Tilanne huoneessa varmasti aika kova. Nauhojen kilaminen tällä hetkellä käynnissä. Ihan kattokuvasta näytti, että Jääskä on ulkona kyllä alueelta. Ainakin luistimet tuli, miten toi käsi sitten. Niin tota. Kyllä, videolle tässä mennään. Joo. Todettakoon se kuvaruudun ulkopuolella. Tässä päätuomareista Anssi Salonen lähtee suorittamaan toisen päätuomarin Aleksi Rantalan kanssa videotarkistuksen. Parempi, että ei itse sano mitään. Ei se osannut oikein tuosta. Kyllä. No sen pystyy sanomaan näillä nähdyllä hidastuksella pienestä ruudusta, että kontakti siinä oli. Juu. Ja nyt sitä luultavasti tarkistellaan ja tarkistellaankin, että missä se osumakohta on. Kyllä. Tähänkin on tullut tälle kaudeksi, tai täksi kaudeksi tarkennuksia tähän. Puhuttiin aikaisemmin maalivahdin visuaalisesta häirinnästä. Niin tässä nyt tapahtuu ihan selkeä kontakti. Ja kyse on myös sitten siitä, että onko tämä hyökkäävä joukkueen pelaaja, tässä tapauksessa Juha Jääskän pelaaminen tarkoituksellista. Hakeeko hän kontaktia vastustajan maalivahtiin? Mutta kuten tuossa sanoit jo, niin melkein kahvitauko odotetaan, että päätuomarit ratkaisee tilanteen. Tässä menee hetkeä. Tuossa vieläkö toi itse, niin on jos pitää aina pitää veikata. Itse veikkaisin, että tämä maali hylätään. Okei. Okay. Maalivahdin häirintänä. Mä oon niin huono veikkailija. Kaikki omat rahat on veikkaukseen mennä, kohta menee muujankin rahat. Parempi, ettei nyt. Mut tossa me ei nähdä, kun säkin on just tuon viivan päällä. Sä et näe, missä kohtaa. Sä et saa sitä horisonttia tohon noin, missä se viiva menee. Tosi vaikea sanoa. Ja tosiaan tämän haastosääntöönkin on täksi kaudeksi tehty muutoksia siinä mielessä, että joukkueiden päävalmentajat voivat haastaa päästetyt maalit ainoastaan sillä verukkeella, että olisi tapahtunut maalivahdin häirintä. Liigan kilpailusäännöt löytyy liiga.fi-osoitteesta. Sieltä pystyy jokainen kaiken fakta lukemaan. Tässä vielä tuo Kotkasalon laukaus. Ja toki se ei kyllä hallus missään vaiheessa Zaki Duulin toi kiekko. Ei. Toisaalta se ei nyt ihan hirveästi tässä myöskään merkitse tuossa tilanteessa. Nättinen kuitenkin kärppänä siellä paikalla ja iskemässä paluukiekkoa maaliin. Edelleen päätuomari kaksikko Aleksi Rantala, Anssi Salonen. Kommentoi yhteydessä liigan tilannehuoneeseen. Näyttäisi siltä, että tuo kattokamera on se, mitä tällä hetkellä pyritään tulkitsemaan. Ja se on ehkä tämä kuvan perusteella nimenomaan tuo Jääskänä vasen luistin, sanotaan vasen osa vartalosta, joka Zaki Duulinin osuu. Se näyttäisi olevan tuossa maalivahdin alueella ja puolestaan sitten oikea luistin ei ole maalivahdin alueella. Ennen maaottelutaukoa molemmat joukkueet siis hävisivät viimeisimmän ottelunsa. IFK pelasi 5. päivä marraskuuta Porissa. Ennen S-ottelua IFK oli voittanut 3 ottelua peräkkäin. Porissa S-t kaatoi IFK 4-2 Lukolla. Todella kova tasoinen peli Raumalla 5. päivä. Lukemat 1-2 silloin Tapparalle. Ja tässä vielä katsotaan oikein hitaasti tämä tilanne. Freimi kerrallaan. Tulkitaan, se ei, Arska! Se ei auta siltikällä, kuinka se. Jaahas.
Siinä tapahtuu torjunta. Sakelunen saa näköjään kilpikätensä väliin. Selkeä Jääskä F2-kko saapuu, taistelee toisiaan vastaan. Jääskähän on tässä menossa irtokiekolle. En usko, että yksikään hyökkää tarkoituksella menee maalille, ellei ole sitten Brad Marchand ajatuksenaan ajaa vastustaa maalivahtiin. Ei, mutta kyllä tossa niin kun, nyt kun sai vähän hitaamman vielä, hitaammin näyttää tuo Jääskän tuo käsi vaarasi oistua maalivahdin alueella. Jos toi on ihan tarkkaa niin kuin ylhäältä päin toi kuva, niin mutta onneksi ei tarvi olla tuolla luurin päässä tuolla puolella jäätä ja tekemässä päätöksiä. Joo, me voidaan spekuloida vaan päätöksiä. Täysin sama. Me saadaan spekuloida. Joo, katsoin tässä itse oman puheenvuorosi aikana puhelimen, jos olisi joku tietäjä laittanut viestin, että sanon näin. Ehkä siellä on kotikatsomossa jälleen mielipiteitä. Yllättävän pitkään tässä nyt kestää. Ei ole helppo tilanne kyllä. Siitä Zakidulinen torinosta kiekko Jääskään kypärään, sen jälkeen maaliin. Kyllä siellä on tulkittavaa selvästi, koska tässä tosiaan kestää näin pitkään. Joo. Eikö tänä vuonna mennyt vähän sillä tavalla, että etsitään syytä hyväksyä maaliin? Kyllä, se on ehkä se niin juttu, mitä tässä jääkiekossa nykyään halutaan, että ei etsitä syytä, minkä takia hylättäisiin maali, vaan ja se on tietyllä tavalla hyvä linjaus. Tässä vielä Zakidulinin reaktio osuman jälkeen. Käsi pystyyn, Maela jäähän, että hei, nyt käykää katsomassa. Niin, ennen peliähän Saarska puhui, että tällä kaudella aika hyvällä prosentilla näissä peleissä, missä olet ollut, niin jotain erikoista on tapahtunut. Tänne voi laittaa siihen sarakkeeseen. Joo, siellä manttelikala kuivuu, niin ei päästä ikinä kotiin täältä. Täytyy perua myöhäisillä padelvuoro tuosta vierestä. Tai jos joku